siellä on jälleen Raakelan luoto nyt tosi toimissa altaassa. Riista on jo nyt aiheena sitten ja 40-vuotiaassa Suomen ennätys on Svetlana Savinon 36.52 ja täytyyhän sitten tarkistaa tuo Euroopan ennätyskin vaikka tuosta alkajaisista, mitä se on. Riista oli 40-vuotiaassa 33.44 oli seuraavan ennätysajat. Jos Raakelille sopii, niin mennään alitse, katsotaan miten käy. Ylisellä tulee nyt kuitenkin Heidi Varkommeen osa 5 myöskin ja Raakelilta sitten neosella, mutta Varkon taitaa olla tässä vahvinen. Ja näin myöskin on 35.86 ajalla Heidi Varkomille tästä tulee tyylikäs erävoitto ja 30+-vuotiaiden Suomen ennätys!